Mitä järkeä olisi perjantaissa, ellei tulisi älyä? Älyä! Älyä! Kiitoksia ja pyynnöistä huolimatta jälleen kerran. Tänään tässä ja nyt älyä kisa. Ja hommassa edetään sillä tavalla, että soppa on kohta koko lailla valmis, mutta kutsutaan paikalle yksi hämmentäjä lisää. Tapsa Koistinen! Sopa kette. Oot sä ruokapalkalla onneksi? Kuin niin. Niin, Leuto, ruokapalkka ja omat eväät. Ei, meillä oli Köksän tunnilla sellainen tehtävä, että piti keksiä joku oma resepti. Ja tää mun onnistui niin hyvin, että mä sain tästä 5. Siis 5? No niin, kato, eiks niitä oo 5 tähden ravintoloitakin? Sama juttu. Ja mun piti tehdä tän kisan pääpalkinnoksi, mutta tää on vielä vähän kesken. Haluatko muuten maistaa? On Leudo hyvä. No, tässä on perusaineosana perunamuusi. Sitten tässä on pinaattia, nakkimakkaran paloja, sinappia, suklaata, porkkanaa, kirjolohta, sulatejuustoa, marsipaania, jäätelöä ja hirveästi tabaskoa. Sitten keittämisen jälkeen tää koristellaan kermavaahdolla ja yhdellä vihreällä kirsikalla. Mä ajattelin pelata, tän nimin muoto on Mössö Alakoisti. No, aika hyvä. On tää kyllä. Ajattelin pelata varman päälle ja että sais hyvän numeron. No kun tässä on kato kaikki nuo ruoka-aineympyrän sektorit edustettuna. Siis kaikki nää. Kyllä, saat sun muut. Niin onko varma, ettei halua maistaa? Menee hyvää Jos otetaan pikkasen sitten, kato kun se on valmis. Entäs kilpailijat, otaatteko te? Hei, Tapsa. Niin. Me ollaan luvattu, ettei me täällä millään tavalla niinku satuteta heitä. Että... Jaa. No okei, mä menen pistään tän kiehumaan sitten. Ei mitään Hiljaisella tulella, kun vähän aikaa keittää ja sitten Hiljaa hyvää tulee, mutta nyt menemme kisassa eteenpäin. Esittelen joukkueen. Hänään ylpeet! Siellä on Arto ja Niina. Tuli vähän laiskasti ylpeitten kannatushuudot. No miten sitten? Täällä Rosmat! Siellä on Jani ja Elli Reetta. Vai oliko se Ville Reetta? Elli Reetta. Hyvä! Ja päästään hommassa eteenpäin. Ja vuorossa jälleen tarkkuutta nopeutta vaativat tehtävän lits-läts. Ja täällä on Nuijan kanssa Arto valmiina vai mitä? Nosta Nuijaa vähän ylöspäin. Ja poistetaan Tapsan varmistin siihen. Vitsi, tosta Mössöstä tulisi muuten erittäin hyvää pikaliimoa. Jäi nimittäin vähän taikinaa hihaa. Ei Rito, onneksi on ruista ranteessa. Oi. No niin. Täällä ollaan valmiita. Tulee. Ohi meni. Ei osumia. Noniin, seuraava valmiina. Tulee. Ei, pysäytti vaan. Niin kuin sanoin, että pitää osua ihan sinne päälle. Sitten ei osumia. Tulee. Ei osunut. Vai hyväksytäänkö se? Osuuko se vähän? Kyllä se taisi siihen kylkeen sen katsotaan hidastus. No niin. Kyllä. Osuu se. Noi. Elikkä 1 piste on. Yes. Tulee. Samalla lailla sivu osuu. 2 osumaa. No kannustakaa nyt vähän, kun kerätään 2. No niin. Vielä 1. Tulee. Tää 3. osuma. Tulee. Osuma. 4. Ja yleisö on aivan hiljaa, vaikka pitäisi mykistyneitä. Tulee. Ja taas osuma. Tulee. Mahdotonta tää. Vitsit. Ei oo helppo olla hiiri. Tulee. Ei hyväksytä, meni sektori ulkopuolelle. Litslat alueen ulkopuolella. Ja viimeinen. Se viimeinen. Tulee. Ja osuma. Kyllä. 7 osumaa. Oi vitsi. Leuto. No niin, ja sitten vuorossa Rosmat. Ylpeät sai 7. Teillä on kovat paineet. Pitäisi saada yhtä paljon. No niin. Nyt nostetaan lähtölavaa vähän. Noin. Niin ja Tulee. osuma. No, seuraava. Noin. Sinne vaan. 1. Tulee. Ei osunut se. Leuto. Ei osunut. Ei osunut. Tulee. Osuit.
Siinä vaan huolimattomasti osumia hutkitaan. Tulee. Oi. Osuuko? Ei, se kun se minun mielestä meni ohi. Ohi. Voisit olla vähän räväkämpi. Yksi vielä. Tulee. Ei osu. Osumia 2. Noniin. Ja vaihdetaan. Noniin. No, täällä ollaan valmiina. Onko valmiina? 2 osumaa teillä pohjalla. Tulee. Osuma! Noniin. 3. Noniin. Tulee. Osui! 4. Kiskasi vähän kovempaa kun lähti. Tulee. Se on 5. osuma. Tulee. Ei hyväksytä, se oli pysäytys. Ei osumia. Se oli niinku pysäytyskuva. Tulee. Siinähän se on. 6. osuma, eli tästä meni sitten niin kuin ylpeille 7. 6. No niin, siis seuraava tehtävä on leutojemma ja ensin ylpeät. Te näette kohta 5 ympyryläistä semmoista niin sanottua piilokuvaa. Ja teidän pitää saada selville, mitä se kuvan sisässä on. Onko Tapsalla kommentoitavaa? Tässä vaiheessa tätä kyseistä tehtävää en haluaisi ryhtyä kommentoimaan asiaa millään lailla. Niin. Mutta ylpeät, A vai B? A vai B? A. Te saatte siis A-kuvat. Muut hiljaa. Sanokaa numero. 4 kukkopilli. Joo, oikein. 5 kamera. Ei oo kamera. Videokamera. Ei oo. 5 mankka. Ei oo. Nelonen on se 2 saumuri. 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 Ei oo. Ei oo. Mutta sillä, no joo, ei oo. Muut hiljaa, yleisö ja... Olisiko 1 videokamera? Ei oo. Se 3 oli semmonen, millä voi kanssa auttaa laskemista. Niin mikä se semmonen auto? Mä muista sen nimeä. No on se semmonen. Helmitaulu. Joo. No, mikä radiomankka toi 5 Ei oo. 3 on helmitaulu, 4 on se kukkopilli. Muuta te ette oo vielä sanonut. Valmiiksi. 2 ompelukone. 2 ompelukone. Ei oo. Kirjoituskone. Kirjoituskone on aikaa oikein, kun mä menisin äsken auttaa, että Noniin. saa sillä saumurinkin tehtyä, mutta nimittäin kirjoitus. Se olisi 5 ja mikä olisi 1? 10. Mikä CD-soitin nyt 5? 5, 4, 3, 2, 1. Ei keksitty. Tööt ohi meni. Ja ratkaisukuvat. 1, virveli. 2, kirjoituskone, ei siis saumuri. 3, helmitaulu. 4, kukkopilli. 5, kiikarit. No niin, joukkue Rosmot, teille samat ohjeet. Katsotte noita piilokuvia ja yritätte selvittää. Silmät tarkkana. Kuvat tulevat tässä ja nyt. Mitäs? Ei, 2 on moottorissa. 2 on mikä? Moottorissa. Ei. Sanois kovemmalla äänellä, että mä kuulen. Moottori. Saha. Moottorisaha. Ei 3 on laskukone. Ei oo 3 laskukone. 3 on toi... Tää... Tää. Mikä tää on? Ootas. 4 on ruusu. 4 on ruusu, aivan oikein. Blim, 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 blim. 3 on kännykkä. 3 on kännykkä. 2 saha. Saha. Mitä sä meinasit ensin sanoa? Se on moottorisaha se 2. Se on saha. Teillä on jo 3 oikein. Kauramoottorit. Kauramoottorisaha. Kakkonen, 3 ja 4 on jo ratkaistu. Mitä ovat 1 ja 5?
Olisiko ykkönen joku Mikä? kamera? Joku kamera. Sä et saa kysyä, vaan sun pitää vastata. Onko se vai eikö se? Kamera. Kamera on oikein. 10. 5. Onko 4. joku ralliauto? Ralliauto 5. Eikö ne ei ole? Tuut ei ole ralliauto, vaan ratkaisukuvat. Kamera oli 1. Kaurakäyttöinen saha oli 2. 3 oli kännykkä. 4 oli ruusu. Ja 5 rattikelkka. Ja pistetilanne tässä vaiheessa on se, että ylpeät 10 pistettä ja rosmat 10 pistettä. Koistinen kysyy. Mitäs toi sukellusveneen kokki pelkää kaikkein eniten? Pohjaan palamista. Muistuttakaa muuten, että otan mössön pois levyltä, ettei se pala pohjaa. No niin, ja nopein vastausvuoron saa heilauttamalla kännyä, eli kättä. Oletteko valmiina? Ja Hepp voi sanoa myös, niin helpottaa tätä meikäläisen hommaa. Mikä oli maantiellä poikittain? Hepokatti. Se on oikein, kyllä. Elikkäs, mutta pitää muistaa viitata, niin saa vastausvuoron. Vähän niin kuin koulussa. Se on 1 piste. Tiedätkös, mikä hepokatti muuten on? Niin? Se on sellainen iso heinäsirkka. Niin, itse asiassa se on suorasiipiäisten heimoon kuuluva tämmönen heinäsirkka. No, se oli vaan pientä brassailua. Toinen. Miten kärpänen pysyy katossa? Jalkojensa. Jalkojensa avulla. Vähän tarkemmin. Imupuppu jalkojensa. Joo, aivan oikea vastaus. Sitten, mikä on shamaani? Herätys. Täällä ollaan vieläkin. Mikä on shamaani? Päätöyryä. Se ei ole mikään shaman, baby. Mutta mikä on shamaani? No, mä helpotan nyt sitten. Onko se kärpässeni laji vai lappalainen tietäjä? Sieltä tuli ensin. Lappalainen tietäjä. Joo, siis poppaukko. Noitaukko, saat kyllä pisteen siitä. No niin, herätys hei. Teidän pitää olla hereillä täällä. Tää idea menee sillä, että mä en suinkaan kysy teiltä ja vastaa itse, vaan te vastaatte, kun minä kysyn. Kuka lymysi Sherwoodin metsissä, ryösteli rikkailta ja antoi köyhille sieltä? Robin Hood. Aivan oikein, Robin Hood. Yeah. Teidän pitää olla vähän nopeampia. Saatte vielä yhden ylimääräisen mahdollisuuden. Kumpi kertoo ensin vitsin, niin saa pisteen. No, sieltä. Ja tässä on sitten semmonen niin sanottu elävä sensuuri, jos tulee liian. No niin. No. Oli isä ja se oli menossa risteyksestä, niin sillä oli kadulla oli poika, niin se kysyi siltä pojalta, tuleeko sieltä autoja, niin se sanoi ei, mutta kun se oli ylittämässä sitä tietä, niin sieltä tuli traktori ja se ajoi sitä autoa päin. No se on sama kuin... Annetaanko piste? Kyllä siitä voi pisteen antaa. Rosmille piste, hyvä. No. Mulla on pakko kertoa tässä nyt sama, että isä kysyi joskus multa, että tuleeko sieltä ketään. Mä sanoin, että ei sieltä tuu kuin mies rekalla. Arvaa, oliks tyytyväinen meikäläiseen. Ja Koistinen kysyosuuden jälkeen pistetilanne, että ylpeät 14 ja rosmat 11. No niin, ylpeät. Niina ja Arto, te tiedätte, miten autoa ohjataan ja homma voi alkaa. Onko valmista? Joo. Varikko hoi täällä valmistaa, odotamme lähtökäskyä. Mä vaan harjoittelin, jos tätä tulevaisuudessa vaikka tehdään tuolla niinku lentäen täällä studiossa. Joo, hei, auto. Älä vielä puhu. Niin mikä muuten on ton mekaanikon lempitaiteilija? Michelihan se on. Tai just toi Akseli Kaldella. Noniin. Ja valmiinanne paikoillanne. Aja! Mutta varo, niitä punaisia keiloja, sitten niitä ei saa kaataa.
Just noin, hyvin menee, mutta varosta. Ei, nyt tuli ensimmäinen sakko. 10 sekuntia lisää aikaa. Oi justiin, hyvin menee. Ei. Toinen 10 sekuntia lisää aikaa. Another right man down. Yleensä antaa ohjeita. Älä mene seiniä päin. Sinä ohjaat, annat neuvoja, miten päin mennään. Varovasti. Just noin. Voi hiipiäkin, ei aina täytyy täpöillä mennä. 4 keilaa jäljellä. 4 keilaa jäljellä. Aika rientää. No niin, yleisöstä tulee hyviä neuvoja. Väärä suunta, väärä suunta. Anna ohjeita, Arttu, kumpaan suuntaan haluat auton menemään eteen vai taaksepäin. Nyt ei! Kolmas mummo, vielä 3 keilaa jäljellä. Alkaa mennä vaan. No niin, taakse. Eteen. Kovemmalla äänellä ohjeita. Oi, ja vielä 2. Aika rientää. 2 keilaa täällä nurkassa. Ottakaa äkkiä ne pois siltä. 1 keila. Ja nyt maali. Ja maaliviiva ylittyy, mikä onkaan loppuaika. Loppuaika 1.51. Ainut paha puoli oli, arvatkaas mikä. Teille tuli 30 sekuntia liikaa lisää aikaa näistä punaisten mummokeilujen kaatamisesta. No niin, ja seuraavaksi Rosma. Valmiinanne, paikoillanne. Aja! Eteen. Ei, taakse. Ei, eteen. Jani, anna ohjeita vaan, hyvin menee. No justiin, nyt on jo 3 keilaa, mutta mennä vaan, hyvin menee. Joo. Taakse. No hyvin menee, siinä nyt hitaasti voi hiipiäkin sinne. Aina kun puhalat varovasti menee hitaampaa. Eteen. Just siinä menee, hyvin menee vielä 2 keilaa, varovasti hiipien yhtään mummo taaksepäin. Taakse. Kuuntele ohjeita, hyvin menee. Taakse. Noin, ja 1 keila. 1 keila jäljellä, nyt tulee hyvä aika. Eteenpäin. Puhalla. No niin. Anna ohjeita, Jani, kumpaan suuntaan on mennyt. Eteen. Taakse. Tuossa Jani. Taakse. Nyt on aika rientää, nyt alkaa olla kiire jo. Nyt maaliin varovasti. Mummoja kaatamatta maaliin, tulee hyvä aika. Maali, nyt menee väärään suuntaan. Maaliin pitää mennä. Eteenpäin vaan. Taaksepäin. Eteen. No nyt maali. Eteen. Jee! Loppuaika 1.47. Rosma voitti. 2 pistettä teille. Hyvä. Meinas mennä tuossa lopussa vähän muusiksi koko homma. Arvokkaiden taulujen omistajilla on se ongelma, että näitä arvokkaita tauluja vaanii aina kaikki rosmot. Ja nyt tässä seuraavassa tapauksessa kilpailijoiden täytyy tarkkaan katsoa, kun Ripatti kertoo, kuka vei rouva Kukkelmannin taulun. Ensio Ripatti saa kertoa asiasta enemmän. Ole hyvä. Kauppaneuvoksetar Kukkelman omisti arvokkaan taulun. Se oli italialaisen nykytaiteilijan Orlando da Vincin Nainen ja majava. Kauppaneuvoksetar tiesi, että taulu kiinnosti varkaita, mutta siitä huolimatta hän halusi säilyttää sitä kotonaan. Kauppaneuvoksetar asui yksin hienossa talossaan, vain papukaija seuranaan. Ja tietenkin mamman taulu lopulta varastettiin. Kauppaneuvoksetar oli viime yön poissa kotoa liikematkalla.
Sillä aikaa joku oli murtautunut taloon, tiirikoinut auki lukitun lasikaapin ja vienyt maalauksen mennessään. Asialla oli ollut ammattilainen, sen näin heti. Kyseeseen tuli siis vain 3 tauluvarasta. Timo, Kalsa, Kymäläinen, Harri, Hile, Aho sekä naisvaras Jaana Vilutikka. Minä, Ensio Ripatti. Ensio Ripatti. Minä. Tutkin rikospaikan huolellisesti, mutta minkäänlaisia johtolankoja ei löytynyt, joten yksi noista 3 oli syyllinen. Haastattelin epäiltyjä lyhyesti. Ei ihmisiä noin vaan voi syyttää. Näyttäkää todisteet. Minä vietän nykyään kunniallista elämää. Minun puolestani rikkaat saavat pitää typerät taulunsa. Minulle riittää vähempikin tavara. Minä en edes tiedä, missä kauppaneuvokset asuu. Minä en ole koskaan edes käynyt talossa. Saati sitten vienyt Orlandon taulua. On tämä flunssakin. Ja asiaa ei suinkaan parantanut se, että kauppaneuvoksetar lähti viikonlopuksi edustusmatkalle ja toi minulle hoitoon tämän. Ikään kuin minä olisi joku eläintenhoitaja. Minä, Ensio Ripatti. Minä sen keksin. Tiedän, kuka on syyllinen ja pystyn myös todistamaan sen. Mutta pystyttekö te? Kuka varasti taulun? Kuka varasti taulun? Kuka varasti taulun? Kuka varasti taulun? Kuka varasti Kuka varasti taulun ja miten sen voi todistaa? Annapas niille nyt sitten vastauspaperi. Noin. Hei, aivan hiljaa, ette kuiski. Siinä kirjoitatte paikallanne, mutta ette näytä. Tossa on kilpailijoille. Tässä on teidän tukki. Vitsit. Moneen hommaan joutuu toi Ripattikin. Olla nyt papukaijavahtina. Mitähän hyötyä sellaisestakin elikosta on? Eihän se muuta kuin jankkaa samaa asiaa. Niin ja sitten toinen asia, mikä on ihmeellistä. Mitähän kukaan tekee harvinaisella ja arvokkaalla taululla, kun ei sitä voi pitää missään näytillä kertaa, kun se on varastettu. Sinä hölmöä puuhaa. Oli muuten luihun näköisiä nämä tauluvaraskandidaatit, elikkäs noi ehdokkaat. Mikä se oli? Kalsa, Kymäläinen, Hile, Aho ja Vilutikka. Olikohan se Vilutikka muuten vilustuttanut itsensä, kun oli jossain murtohommissa tai jotain. Vai miksi sillä oli nuha, jos sitä on liikkeellä. Niin, saakohan muuten noin murtovarkaat sairaslomaa? En tiedä, ei varmaan. Tai ainoastaan siinä tapauksessa, jos ne on murtanut kätensä tai jotain.
15 sekuntia. Koska se ei ollut 10 sekuntia. koska se ei ollut mukana. 5, 4, 3, 2, 1. Tuut. Luepa sinä ensin sieltä ylpeitten vastaus. No niin. Ylpeät ylpeänä esittävät vastauksen. Nainen. Koska papukaija matki puhetapaa ja se papukaija yski niin kuin nainenkin. Täällä luki tällainen. Nainen. Koska se ei ollut mukamas talossa. Kahdella ällellä. Niin siis, että Rosmat tarkoittaa, että se nainen sanoi, että hän ei ollut mukamas käynyt ollenkaan siellä. Se ei ole mikään todiste. Minä jaan pisteitä seuraavalla tavalla. Ylpeät saa. Nainen, eli tämä Pilutikka, oli syyllinen, koska se papukaija matki. Niin te saatte syyllisestä 2 pistettä, plus siitä todisteesta, että se papukaija matki ja yski niin kuin nainenkin. 1 pisteen yhteensä 3. Ja te saatte 2 pistettä siitä oikeasta, eli tästä naisesta, Vilutikasta. On mikään todiste kyllä, että on sanonut, että ei ole mukamas käynyt sillä talossa. Näin meni pisteet tällä erää. Pistetilanne on äärimmäisen tiukka. Ylpeät 17 pistettä, Rosmat 15 pistettä. Miksi sulla on kiire? No kun mä unohdin mössön levylle. Älä pidä mitään kiirettä. Galaktinen kiipely ratkaisee jälleen kaiken. Violetti rata, Ylpeät, Artsi ja 2 sekunnin etumatka. Oranssi rata, Helli Reetta ja Rosmat. Paikoillanne, valmiinanne. Ja jälleen on se mieluinen hetki, että voimme palkita kaikkia osallistuneita. Eli joukkue Rosmat. Elli Reetta ja Jani tuli hivenen niin kuin kakkosiksi. Onneksi olkoon, annan teille tämmöiset hienot etsivä ensio ripattipaidat. Rosmat! Siinä on Elli Reetalle. Tää on melkein yhtä hieno kuin teidän koulu taikka oman luokan toi luokkapaita. No niin, ja sitten tämänkertaiset voittajat. Ylpeät Ylöjärveltä. Täällä oli sitten tämä Niina, vai Miinako se oli? Liina ja Arto. Teille myös tämmöiset ensio ripatti etsivä paidat. Moi. Ja sitten paikalle saapuu myös pääpalkitsija. Jee, Tapsa Koistinen, mikäs nyt? No vitsi, mun mestariteos meni ja palo pohjaa. Eiks nää saa syödäkään mössöitä? Ei saa mössöä, ei saa syödä. No mutta piti ottaa sitten tällainen kokkelivekkuli vähän niinku aihepiiriin liittyen. Tää on niinku ruokahalun niinku kirvoitusmusiikkia. Tässä on kaikkia puoroa, kalakukko, varmaan savolainen laulu ja kaikkea. Soppatikki, mikä muuten on soppatikki, tiedätte? Sottatykki, se on semmoinen, joka sottaa koko ajan. No niin, ja me nähdään taas viikon kuluttua uusin kujein. Moi moi! Älä vihane, kun vielä on yksi. Nimittäin 2 ruotsalaista meni lintumetsälle ja niillä oli mukanaan lintukoira. Ja ne ihmetteli hirveästi, että miksei ne mitään saanut pitkään aikaa. Sitten toinen se viisaampi niistä, niin se keksi syy. Ne ei heittänyt sitä lintukoiraa tarpeeksi korkealle. No kato, kun se koira, kun se linnut lentää aika korkealla, niin sitten kun ne ottaa koiraa kiinni ja ne